Moikka vaan kaikille, tää pääs Pompomin, joka kuvaa luku 19. Ja sitten laatikon. Tässä on nausuitset, perussuitset. Sitten on vintaemmi. Sitten puuttuu kipsit. Sitten on minisuitset. Sitten on peruskaupan keppärisuitset. Jotkut random nausuitset. Sitten on kuoraimilla olevat tällaiset toisenlaiset minisettiksen suitset. Sitten on Donnan suitset ja yhden vanhan keppihevosen nausuitset. Sitten on toiset nausuitset. Sitten on pyyharja, piikkisuka. Sitten on perusharja, peruskaviokoukku, toinen perusharja ja suitset. Sitten on suitset, perusenkut, sitten on miniperusenkut, sitten on toinen kaviokoukku, toiset suitset, 2 piikkisukaa, oranssina ja tummansinisen, sitten on vaaleansininen piikkisuka ja pääharja. Tässä on edelleen. Moikka!